No niin, menen tänne karsinaan, jotta näen kuvassa myös sinne kotikatsojille. Tervetuloa takaisin avoin luentosarja Sosiaalisen median ilmiöt. Hyvää Minna Kantin päivää kaikille. Mun nimi on Risto Sarvas, tämän luentosarjan vetäjä, informaatioverkostojen koulutusohjelman proffa. Ja tästä laitetaan seuraava kalvo jo näkyviin. Tänään meillä on ehkä sattumalta tai ei sattumalta Minna Kantin ja tasa-arvon ja naisasian hengessä puhumme pelottavasta F-sanasta ja erityisesti tämän sosiaalisen median kontekstissa. Että jos nyt juhlimme Minna Kantin 175-vuotista syntymäpäivää, niin onko maailma vieläkään valmis, jos hän taisteli tätä tasa-arvoa ja asenteita vastaan. Niin meillä on tänään sitten professori Susanna Paasonen kertomassa, pitääkö meidän edelleen internetin ja sosiaalisen median maailmassa hieman taistella tai tehdä eteenpäin työtä joidenkin asenteiden muuttamiseksi. Pidemmittä puhetta, Susanna, kiitos paljon, että olet täällä. Lava on sinun, kuten on tapana sanoa. Ole hyvä. Kiitos paljon ja terve kaikille. Hei hei. Mä oon Susanna, mä oon mediatutkimuksen proffa Turun yliopistossa. Mä oon tutkinut aika pitkään nettiä ennen kuin sosiaalisen median käsitettä oikein oli keksitty, ja ehkä enemmän viime vuosina seksuaalisuutta kuin sukupuolta, mutta nämähän nyt liittyvät usein toisiinsa. Ja tänään puhun tästä F-sanasta, oikeastaan feminismistä, minkä takia se on niin kipeä asia sosiaalisen median alustoille, ja sitten toisaalta jonkun verran erilaisesta sosiaalisen median ja aktivismin yhteenliittymistä, ja sitten toisaalta lyhyesti siitä, että miten huumori nyt ehkä linkittyy tähän kaikkeen sekä keinona puhua ohi, sekä keinona ikään kuin uusintaa ongelmia, että keinona keksiä joitain pääsyjä pois niistä. Katsotaan, mä aina surkea näissä, mutta katsotaan meneekö. Kyllä. Tämä on suomenkielisen Wikipedian informaatiosivu feminismistä. Ja tässä näette, että se on hyvin lyhyt verrattuna moneen muunkieliseen, ja siellä on myöskin, huomaa näistä liekinkuvista ja muista, että tätä vastaan on protestoitu, ja koska täällä on ollut itse asiassa muokkaussota käynnissä, niin tässä on myöskin rajoituksia, että mitä tähän voi tehdä. Jos menee tuonne keskustelupuolelle tuolla ylhäällä vasemmalla, niin sieltä avautuu semmoinen 10 kertaa pidempi tekstimassa kuin mitä tässä on näkyvillä, missä ihmiset esittelevät erilaisia muokkausehdotuksiaan. Osalla on tällaisia oppikirjamääritelmiä sille, mitä feminismi on, ja osalla on hyvinkin tiukkoja määritelmiä feminismille pelkkänä miesvihana. Ja näin niin kuin hirveästi tässä kommunikoi keskenään tai itse asiassa keskustele, vaan kuten nettikeskusteluille usein on tyypillistä, puhuvat vähän niin kuin toistensa ohi. Nettikeskustelujen dynamiikkahan kuuluu usein se, että siellä semmoiset tavallaan yhtäältä toisaalta äänenpainot ei kauheasti nouse esille, toisaalta ne ei niin kuin pysy esillä, koska porukka ei vaan jaksa. Eli nettikeskustelussa ylipäätään ääripäät vahvistuu. Ja sitten toisaalta porukka myöskin koittaa pistää paremmaksi kuin toiset, mikä korostaa tällaista vastakkainasettelua. Se on se hyvin yleinen nettikeskusteludynamiikka, mitä on havaittu jo 80-luvulla. Ja mikä nyt ehkä erilaiseen nykyiseen sosiaalisen median huutelukulttuuriin ihan hyvin sinällään istuu. Mutta tästä siis näkyy, että feminismi jollain tavalla on vaikeampi asia määritelmä, ihan jopa niin kuin Wikipedia-määrittelytasolla kuin joku muu. Mutta ylipäätään siis feminismillä tarkoitetaan yhteiskunnallista liikettä ja toisaalta myöskin yhteiskunnallisen teorian suuntausta, joka pyrkii sukupuolten tasa-arvoon. Tämä termi on kehitelty 1200-luvulla. Aluksi se tarkoitti vähän eri asiaa, enemmän tästä niin kuin naista juttuu, niin kuin naiselle juttuu ranskaksi, mutta tässä enemmän poliittisessa mielessä se sai tämän nykyisen merkityksensä 1800-luvun loppupuolella. Muun muassa kansalaisoikeuskysymysten kautta. Pitäisikö naisilla olla poliittiset oikeudet äänestää, oikeudet olla poliittisissa ehdolla poliittisiin virkoihin, pitäisikö naisilla olla oikeudet vaikkapa päästä korkeakouluun ilman, että he hakevat erillislupaa sukupuolestaan, kuten oli tapana myöskin. Suomeen tämä sana tuli vähän myöhemmin oikeastaan akateemisten piirien kautta Ruotsista 80-luvulla. Eli Suomessa enemmän tämä tasa-arvokeskustelu on se, missä on liikuttu, mutta se ei tarkoita, että tämä F-sana sinällään olisi keksitty 80-luvulla silloin, kun se Suomeen on jotenkin tullut.
Tässä on helpot esimerkit on aina kivoja. Eli tässä meillä on Googlen kuvahaku termillä feminismi. Nämä top kärkihakutulokset kuvilla. Meillä on tämä Wikipedia ja sitten toinen on Kirkon ja kaupungin artikkeli. Ja sitten me päästäänkin eri tavalla itse asiassa antifeministisiin meemeihin, joissa puhutaan siitä, miten feminismi on ongelma ja tavallaan tällainen raivon muoto. Päästään ylilautaan aika nopeasti, mikä ehkä tässä hirveästi mieskään yllätä. Eli enemmän tämä niin kuin vastaan puhumisen ja myös huumori siinä mielessä, kun se liittyy usein feminismitermeen, enemmän on feministien pilkkaamista, heidän hölmöytensä pilkkaamista, se on se valtavirta. Tämä nyt ei ole siis Suomessa sinällään erityistä, mutta korostuu täälläkin. Sitten toisaalta meillä on tällainen hyvin valtavirtainen määritelmä sille, että mikä tämä nyt ehkä olisi pointti tässä F-sanassa. Tässä meillä on Harry Potter-tähti, josta on sitten tullut tällainen populaarifeminismin, Emily Watson, populaarifeminismin nuoret kasvot, eivät ainoat kasvot, mutta yhdet niistä. Tämä on hänen YK-puheestaan tämä kuva, jossa hän esittää tämän määritelmän, että feminismi tarkoittaa uskoa siihen, että naisilla ja miehillä pitäisi olla yhtäläiset oikeudet. Toinen tapa esittää tämä on, että ihmisillä pitäisi olla yhdenvertaiset oikeudet sukupuolesta riippumatta. Ja tämä ei ole ihan sama asia, koska tässähän oletetaan, että sukupuolia on nimenomaan nämä kaksi, tai että sukupuolten välinen raja on jotenkin se ehdoton raja, että ehkä sukupuolesta riippumatta voisi olla semmoinen vielä laajempi määritelmä. Ja tähän nyt ei yleensä ole sellainen näkemys, että oikeudet pitäisi riippua sukupuolesta, ei nyt varmaan ole hirveän ristiriitainen. Ja tässä itse asiassa on kiinnostava mun mielestä semmoinen jotenkin katkos. Eli jos pohtii tätä keskustelutapaa, mikä näissä on, tämä jotenkin raivo tai pilkka tai vähättely, mikä näissä tulee, niin sitten kun mennään suomalaisten asenteisiin, mä palaan tuon äskeiseen vielä, tasa-arvobarometri esimerkiksi, mitä sosiaali- ja terveysministeriö tekee, on kansallisesti edustava surveypohjainen tutkimus, ja nämä on aina raportit saatavilla vuosittain. Tämä 2017 barometri ilmestyi viime vuonna, eli se on tuorein, mitä meillä on. Ja näissä joka vuosi katsotaan suomalaisten asenteita suhteessa tasa-arvoon. Barometriahan tehdään erilaisia, mutta tämä nyt keskittyy tähän asiaan. Niin näissä asenteissa taas tässä niin kuin näkökulmassa, että sukupuolten tasa-arvo voisi olla niin kuin hyvä juttu tai tästä kannatetaan, siinä ei taas mitään jotenkin kyseenalaista tai erityisen avantgardistista tässä viitekehyksessä. Päinvastoin näissä nämä erot on hyvinkin pieniä. Tässä näkyy siis viimeisen 20 vuoden ajalta tätä barometrikehitystä. Ja siinä näkyy, että lähtökohtaisesti asenteet tasa-arvoa kohtaan, miten asioiden pitäisi olla, liikkuvat oikeastaan samaan suuntaan sukupuolesta riippumatta. Mutta sitten se, mikä tässä on se erona, että keskimäärin miesvastaajat tai miehiksi itsensä nimeävät vastaajat ovat positiivisempia sen suhteen, miten hyvin tasa-arvo on toteutunut. Myöskin nuoremmat vastaajat ovat positiivisempia. Osittain on arvioitu johtuvan siitä, että he eivät ole työelämässä niin paljon, eli kokemukset vaikkapa työuralla etenemisestä tai saman palkkaisuudesta ei ole sillä tavalla alkanut syödä uskoa. Eli ikään se oma kokemus sosiaalista todellisuudesta saattaa olla hyvinkin tasa-arvoinen. Mutta se, mikä tässä myöskin on olennaista, että näkemys siitä, että mihin suuntaan tulevaisuus on menossa, niin meillä on tämä joukko, joka uskoo tuolla oikealla, että eriarvoisuus lisääntyy, mutta lähtökohtaisesti on myöskin tällainen hieman niin kuin optimistisempi tulokulma. Mutta tämä on siis, koska meemi on aina kiva, tämä tavallaan F-sanaan liittyvä jotenkin ristiriitaisuus tai yhteensopimattomuus tai ohipuhuminen, mikä itselleni on aika väsyttävää feminististä tutkimusta tekevänä, niin sehän nyt ei ole Suomeen rajoittuva juttu. Ja näitä meemejä, mitä nyt tässä vuosi pari sitten nikkaroitiin runsaastikin erilaisiin ammatteihin tai kiinnostuksiin liittyen, kuvastaa sitä. Eli toisaalta tämä yhteiskunnan ymmärrys feminististä tietynä raivottarina, toisaalta ehkä tämä oma ymmärrys siitä, että se oma tekeminen on tosi niin kuin tärkeää ja kumouksellista, ei välttämättä vastaa aina sitä todellisuutta, koska sosiaalinen muutos on hidasta lähtökohtaisesti, sen tulokset näkyy joskus paljon myöhemmin.
Eli sellainen innostus, joka vaikkapa aktivismia vie eteenpäin jonain MeToo-hetkenä, saattaa olla hyvin terävä ja intensiivinen, mutta yhteiskunnallinen muutos on hidasta. Pelkästään lainsäädännölliset muutokset, sitten kun päästään siihen hetkeen, että laki muuttuu, on vuosien syklejä. Ja se on yksi tällainen, mikä liittyy kaikkeen yhteiskunnalliseen aktivismiin sosiaalisessa mediassa, on niin nimenomaan tällaiset somen nopeat rytmit. Miten nopeasti joku trendaa ja sitten miten nopeasti joku katoaa näkymistä, koska sitä ei enää klikata tai siinä ei kiinnostavaa. Ne ei välttämättä tällaisen yhteiskunnallisen muutokseen, tällaiseen hitauteen osu, mikä voi olla turhauttavaa, koska vaikuttaa siltä, että kauheasti tehdään, mutta mitään ei näy, ikään kuin tuntuu, että saatetaan johonkin tyhjiön huudella. Mutta nyt otin monta näitä, koska mä jotenkin tykkään tilastoista, mutta tässä on siis, näitä on monia, mutta tämä tilasto, mikä te nyt ette näe, koska toi on niin kärpäsen kakan kokoinen toi teksti tuolla. Siis nämä on vastauksia sen 20 vuoden ajalta naisten miesten taholta ja miesten naisten taholta kokema seksuaalinen häirintä viime vuoden aikana ikäluokittain. Eli tuossa nuo keltaiset on siis naisvastaajia, sinivihreät siniset on miesvastaajia. Ja tässä nyt näkyy tämä, että häirintää koetaan oikeastaan vähän kaikissa ikäryhmissä, mutta eri tavalla, että mitä nuoremmat, sitä enemmän kokevat. Ja toisaalta systemaattiset naisvastaajat kokevat enemmän seksuaalista häirintää kuin miesvastaajat, mikä ei tarkoita, että miehet ei kokisi häirintää, vaan sitä, että tässä on tällainen pieni epäsuhta. Ja kaikenlainen häirintähän useimmiten kohdistuu nuorempiin ihmisiin enemmän kuin vanhoihin ihmisiin lähtökohtaisesti. Ja tässä taas on naisten miesten taholta kokemat, miesten naisten taholta kokemat seksuaalisen häirinnän muodot 2 viime aikoina muotona. Tämä nyt on aika laaja skaala, eli tällaisista jotenkin loukkaavista, mitä tämä termi on vielä, kaksimielisiä vitsejä. Tämä ilmaisu on mun mielestä jotenkin hassu. Asettomia huomautuksia, ei-vetottua fyysistä lähöttelyä ja seksin ehdottelua, itsensä paljastelua, seuraamista. Tästähän puuttuu seksuaalisen väkivallan muotot, koska ne ei enää mene häirintään, ne on eri puolella jo. Ja tässä huomaa myöskin sen, että näitä raportoidaan yhä enemmän tai niitä havaitaan yhä enemmän. Ja tämä ei välttämättä kerro siitä, että sinällään häirintä tai ahdistelu on lisääntynyt, vaan se, että miten ihmiset tunnistaa häirinnäksi ja mikä merkitään häirinnäksi, saattaa myös olla muuttunut. Eli tästä tavalla me ei voida sanoa, että yhä enemmän on häirintää, vaan voidaan sanoa, että yhä enemmän ihmiset tunnistaa sitä tai ilmoittaa siitä jossain tämän tyyppisessä surveyssa, mihin vastaajia valikoidaan. Mutta samahan tässäkin on, että sukupuolten välillä ei tässä nyt ole ihan tällainen tasa-arvoinen tilanne. Ja sitten myöskin vihapuhe, mikä on askel tästä jo toiseen suuntaan. Tämä on eka kerta, kun tätä on kysytty, nimenomaan suhteessa someen vihapuheen alueena. Niin tässä on aina no tämän varmaan näettekin, on aina niin kuin naiset ja miehet laitettuna jokaisen kategorialle, joka on työhön liittyen tai julkisella paikalla, vapaalla muualla kuin verkossa, vapaalla sähköpostitse, sosiaalisessa mediassa tai muualla verkossa, opiskeluihin liittyen muualla, työhön liittyen sähköpostitse, somessa tai muualla, ja opiskeluihin liittyen sähköpostitse ja muualla. Ja tässä ei ole valtavaa eroa ikään kuin arkisessa elämässä koetun häirinnän, jos tehdään tällainen erottelu, mikä on arkielämä, mikä on somea, ja tämä nyt on aika keinotekoista, koska nämähän menee ristiin hyvinkin paljon, mutta tämä kaavahan tässä on selvä. Eri asia, tai ainoa poikkeus on toi vapaa-ajan some, jossa miehet raportoi suhteessa enemmän kokevansa vihapuhetta nimenomaan liittyen sukupuoleen. Mutta tietenkin tässä on se ongelma kaikissa määräisissä tutkimuksissa, eli me ei tiedetä, mitä tarkalleen ihmiset tarkoittaa, mitä nämä kokemukset on. Ja sen takia näitä olisikin kiinnostavampia ne täydentää laadullisella tutkimuksella, että päästäisiin katsomaan, mikä se kokemuksen taso on, mihin ihmiset oikeastaan tässä viittaa, ja mitä ne erot ja yhtäläisyydet on näissä eri tilanteissa eri vastaajien välillä. Mä oon tällainen laadullisen tutkimuksen ihminen. Mutta nämä pari edellistä diaa liittyen nimenomaan seksuaaliseen häirintään ja sen tunnistamiseen ja sen kokemiseen taas liittyy näihin populaarifeminismin
muotoihin. Ja lokakuussa 2017 alkanut Me Too-kampanja Suomessa Me myös on yksi näistä aihetunnisteista, eli hashtageista, mitä on tähän suhteen käytetty. Tämähän on oikeastaan tällaisia niin kuin feministisiä somekampanjoita tai liikahduksia, niin tämä on menestystarina. Ensimmäisen vuoden aikana 19 miljoonaa twiittiä tällä aihetunnisteella kansainvälisesti ja myöskin eri puolilla maailmaa. Vaikka huomio tässä on keskittynyt nimenomaan yhdysvaltalaiseen julkisuuteen ja ylipäätään länsimaihin, niin täällä on ollut hirveän paljon kaikupintaa, kaikupohjaa myöskin Etelä-Koreassa esimerkiksi ja Intiassa hyvin erilaisissa yhteiskunnallisissa tilanteissa, jolloin tavallaan tämän saman aihetunnisteen avulla on voitu linkittää yhteen häirinnän, ahdistelun, väkivallan kokemuksia eri puolilta maailmaa. Ja tämä nyt on parin päivän takainen Twitter-kuvakaappaus, missä näkyy jotain tästä tavallaan kieltenkirjosta ja muusta. Tietenkin tähän liittyy myöskin ongelmia, koska silloin erot näistä eri, vaikkapa sanotaan joku kadulla huutelu tai raiskaus, niin ne tämän aihetunnisteen alla oikeastaan vähän niin kuin tulee samaan kokemuspiiriin tai ne merkitään samalla tavalla, jolloin tällaiset kontekstuaaliset erot ja nyanssit, mitkä on aika olennaisia, katoaa, samoin kulttuuriset erot siinä mielessä, että joku eteläkorealainen sukupuolijärjestelmä, jos tätä termiä käytetään, on aika erilainen kuin vaikkapa ruotsalainen, jossa taas etenkin Ruotsin akatemian yhteydessä on käyty paljon debattia, mutta Ruotsissa ylipäätään on ollut hirveästi keskustelua Me Toosta. Mutta tavallaan tässä syntyy sellainen samuuden vaikutelma, mikä on vahvuus yhtäältä, mutta samalla se on ongelma, koska silloin sellaiset erot, joilla väliä pyyhkiytyy myöskin näkyvistä. Mutta tämä Me Too on siis paitsi kiertänyt kansainvälisesti maasta toiseen, alueelta toiseen, niin myöskin erilaisten ammattiryhmien sisässä. Suomessahan nämä keskustelut on liittynyt paljolti yhtäältä taidekoulutukseen, siis ihan peruskoulujen lukion musiikin opetuksesta etenkin ilmaisutaidon opetukseen, toisaalta teatteri- ja elokuva-alaan, eli esiintyviin taiteisiin ylipäätään, niiden työkulttuureihin ja niiden koulutuskäytänteisiin hyvin isolla skaalalla, siis teini-ikäisistä ihan keski-ikäisiin ihmisiin. Mutta tämä on yksi tällainen liikahdus, mistä on keskustellut viime päivinä jonkun verran, joka on Euroopan parlamentin Me Too-kampanja, jossa taas Euroopan parlamentin sisäistä ahdistelukulttuuria on koitettu tehdä näkyväksi. Ja ne on hyvin erilaisia tarinoita, ne on mikä tuossa sosiaali- ja terveysministeriön surveyssä olisi kaksimielisiä vitsejä, mikä mun mielestä on jotenkin semmoinen 80-lukulainen termi Benny Hill telkkarisarjoihin liittyvä. Mä en oikein osaa suhtautua siihen, mutta se varmaankin tarkoittaa niin kuin tuhmia juttuja, seksuaalisista sävitteistä vitsailua tai tällaista. Ja sitten käpälöintiä ja siitä enemmän vielä kehoon menevää asiaa. Siis YK:n seksuaalioikeuksien julistuksessahan on todettu, että kaikilla sukupuolen ikään riippumatta on oikeus keholliseen autonomiaan, eli ketään ei saa kouria. Tämä ei ole mikään erityinen naiskysymys sinällään, mutta se tuntuu olevan vähän vaikeaa hahmottaa myöskin Euroopan parlamentissa, jonka toiminta kuitenkin vaikuttaa aika lailla koko tämän mantereen, tai ainakin osa mantereen elämään ja poliittiseen päätöksentekoon. Nämä on myös niitä ihmisiä, jotka vaikuttavat konkreettisesti tasa-arvopolitiikkaan. Mutta ne on hyvin erilaisia, että Ranskassa tuli esille tässä, tämä on aika tuore juttu, tuli esille tällainen miesnettirinki, joka oli useamman vuoden kiusannut ja häirinnyt ja ahdistellut etenkin naispuolisia toimittajia ja julkisuuden keskusteluun osallistuvia naisia, mutta myöskin seksuaali- ja etnisiin vähemmistöihin, roudullistettuihin vähemmistöön kuuluvia ihmisiä. Ja useat oli aika niin kuin vaikutusvaltaisia lehtien toimituspäällikköjä ja tällaisia. Ja sitten oli tämä yhteinen, että eikö läpällä vaan ihan vitsillä ja läpällä. Me nyt tajuttu, että tämä vaikka tällainen niin kuin kampanja jotakuta vastaan, missä saa hänet poistumaan sosiaalista mediasta, että se oli vain niin kuin vitsiä. Mutta se mikä tässä on
ja myöskin se, että ei minä oikeasti ole tätä mieltä, mutta tavallaan kaveripaine sai mut tekemään näin. Ja tähän saattaa yksilötasolla olla kokemuksen tasolla ihan totta, että sosiaalinen paine tai ryhmäpaine saa tekemään kaikenlaisia asioita, mutta samalla se tekee näkyväksi myös ehkä sen, mikä Me Toossa on aika olennainen juttu, on, että tässä ei kyse vaan mistään sattumanvaraisesta yksilöiden välisestä tekemisestä, vaan ihan tällaisesta sukupuolella on väliä ihan kategorisesti, mutta ei pelkästään sukupuolella, koska myöskin seksuaalinen suuntautuminen, etninen uskonnollinen identiteetti, ikä, kaikki nämä vaikuttaa hyvin paljon. Ja tämä on todettu kaikissa tutkimuksissa, mitä on tehty vaikka kuvapohjaisesta häirinnästä somessa. Ja paljon nämä keskustelut liittyy nimenomaan valkoisten, keskiluokkaisten, heteronaisten kokemuksiin, vaikkapa jostain sekstailukuvien jakamisesta. Ja tämä on sinällään tärkeä asia, mutta eniten kuvapohjaista häirintää kokee toissukupuoliset, seksuaalivähemmistöihin kuuluvat Australiassa alkuperäisväestön asukkaat tai alkuperäisväestön edustajat ja sitten toisaalta aina mitä nuorempi on, sitä enemmän kokee häirintää. Eli tässä sukupuoli on yksi muuttuja, mutta on monia muitakin, jotka tekee ihmisistä todennäköisempiä kohteita kaikenlaiselle häirinnälle, on se sitten vitsi, läppä pohjalta heitettyä tai jotain ihan muuta. Mutta Me Toota, tätä aihetunnistetta tai hashtagia, se on oikeastaan malliesimerkki tästä, mitä Axel Bruns ja Jean Burgess, 2 australialaista tutkijaa, on kutsunut hashtag-julkisuuksiksi tai aihetunniste, mikä taisi risuaita julkisuus kenties suomeksi. Ja tarkoittaa sitä, että miten tällaisen, Twitter on tästä ehkä malliesimerkki, mitä he käyttävät, mutta tähän toimii myös muualla sosiaalisessa mediassa samalla periaatteella, että miten saman tunnisteen alle voidaan nivoa hyvin erilaisia äänenpainoja ihmisten välillä, jotka ei välttämättä tunne toisiaan, ole toisiinsa linkittyneitä somen alustoilla. Eli yksittäisiä ääniä, keskusteluja ja kokemuksia voidaan linkittää laajemmaksi kokonaisuudeksi, jolloin myöskin syntyy tällainen tunne siitä, että tämä mun näkökulma tai kokemus tai jotenkin ongelma, minkä koen tässä maailmassa, ei ole vaan mun oma juttuni tai mun lähipiirini juttu, vaan se liittyy johonkin yleisempään. Ja myöskin näiden aihetunnisteiden avulla luodaan ajallista jatkumoa. Eli vaikkapa Me Toon valtava volyymi, se ekan vuoden 19 miljoonaa twiittiä on kuitenkin aika paljon. Sehän ei ollut siis tasainen virta, vaan siinä on aina tällaisia huippuja, jotka liittyy mediakeskusteluun, liittyy erilaisiin skandaaleihin, mitä sitten on tullut esille. Eli se myös maastaa sen ajallisen jutun. Black Lives Matter Yhdysvalloissa aivan yhtä lailla on aihetunniste, joka elää vuodesta toiseen. Sillä on tiettyjä intensiteetin huippuja. Ja se mahdollistaa siis tällaisen julkisen keskustelun, oikeastaan aika horisontaalisen syntymisen eri tavalla kuin mikä on ollut mahdollista vaikkapa aikakauslehdissä tai missä teksti-tv:n keskustelupalstoilla. Toisaalta Sisi Papakarissi puhuu affektiivisista julkisuuksista ja näkee, että nämä julkisuudet, jotka tällä tavalla hahmottuu, nimenomaan syntyy ja tulee yhteen tunneintensiteettiä ja myöskin tunteiden ilmaisun kautta. Ei vain sitä kautta, että ihmiset todellakin välittää, vaan ihmiset myöskin kertoo tunteistaan, jakaa tunteitaan ja sitä kautta syntyy tällainen intensiteetti, joka liimaa ihmisiä niihin mahdollisesti ruokkii yhteiskunnallista aktivismia. Ja tämä nyt on F-sanaa laajempi tämä keskustelu tässä kohtaa. Vielä yksi nimi tähän, josta on tuo kirjan kanssa John Protevi, joka nyt ei erityisesti somesta kirjoita. Hän näkee, että tässä on tällainen kolmitasoinen juttu poliittisessa affektissa. Affekti on nyt vähän hankala sana suomeksi käyttää. Tunne on se, mitä voisi käyttää, mutta englanninkielessä tämä affect-emotion-ero oikeastaan tarkoittaa sitä, että affekti on tällainen kehollinen tunneintensiteetti. Taas emootio on enemmän se, mitä me analysoidaan ja pohditaan. Se on tällainen ikään kuin nimetty, tunnistettu tunne. Mutta tällä tarkoitan tästä niin kuin välitöntä kehollista intensiteettiä. Ja nämä nyt vähän niin kuin kyllä menee toisiinsa, mutta suomeksi tunne on kiva sana, koska se pitää nämä molemmat sisällään. Mutta tämä poliittinen tunne taas se kuulostaa minusta vähän hassulta, mutta Proteville se tarkoittaa sitä, että se on yhtäältä tämä yksilötasolla tunnettu kehollinen intensiteetti, se mikä meitä itse kutakin liikuttaa. Ja tämä mahdollistaa yhteyden tekemisen tällaiseen ryhmätasoon, vaikkapa se, miten syntyy tällaisia pienempiä jotain ryhmiä sosiaalisen mediaan, missä porukka keskustelee,
jotka voi olla tällaisia laajempia julkisuuksia, missä sitten on enemmän ihmisiä. Ja sitten toisaalta on tämä kolmas taso, on yksilötaso, ryhmätaso ja sitten on yhteiskunnallinen tai sosiaalisen taso. Mikä on sitten se poliittisen päätöksenteon, yhteiskunnallisen muutoksen taso, missä voi näihin rakenteisiin puuttua. Ja Protevi näkee, että nimenomaan näiden tunneintensiteettien avulla nämä 3 eri tasoa linkittyy yhteen ja tätä kautta poliittinen muutos aktivismin myötä on mahdollista. Ja MeToo-kampanjoissa nämä raivon, surun, turhautumisen painotukset, mikä niissä on keskeisesti ollut, voi nähdä tällaisena vähän niin kuin negatiivisessa tunnerekisterissä, mutta raivohan on aika niin kuin tehokas tällainen politiikka tai poliittista aktivismia ajava voima. Oikeastaan kaikenlaisessa aktivismissa, ei aina vain positiivisen kautta välttämättä. Niin voidaan nähdä, että tämä toimii näillä kaikilla 3 tasolla. Oikeastaan MeToo voi olla malliesimerkki siitä, miten nämä 3 toimii. Mutta sitten tietenkin tällaisessa poliittisessa liikehdinnässä, joka rakentuu surulle, raivolle, turhautumiselle, pettymykselle, sehän on aika kuluttavaa yksilötasolla ja myöskin ryhmätasolla pidemmän päälle. Ja miten ihmisen hyvinvointiin vaikuttaa se ikään kuin jatkuva viha tai raivo. On se sitten olla jatkuvan vihan raivon kohteena jossain nettivihajutuissa, tai on se osallistu aktivismiin, jossa jatkuvasti kuulee näitä tarinoita ihmisten kokemuksista, jotka sitten aiheuttaa surua ja raivoa ja tuskaa. Se ei ole ainoa tunneskaala, jolla aktivismi tai feministinen aktivismi voi toimia, mutta tämä huumorihan on vähän vaikea kysymys. Kansainvälisessä tutkimuksessa on todettu, että nettihuumori vähän niin kuin suhteettomasti kohdistuu naisiin, seksuaalisiin vähemmistöihin ja toisaalta rodullistettuihin ihmisiin. Ja sitten tässä on kiinnostavaa se, että vaikka noissa tasa-arvobarometreissa näkyy, että ihmisten asenteet välttämättä ei vastaa sitä, mitä ihmiset raportoi asenteissaan, niin välttämättä vastaa sitä, miten se nettihuumori toimii. Ja itse asiassa joku tämä ylilautasukupolvi tutkimusten mukaan uskoo enemmän tasa-arvoon. Ne on vähemmän rasistisia, ne on vähemmän seksistisiä, ne on vähemmän homofobisia kuin vaikka mun sukupolveni, tällaiset X-sukupolven edustajat. Eli siinä vaikuttaa olevan myöskin tämä tietty yhteensopimattomuus sen suhteen, mikä on ikään kuin se sosiaalinen kaava, jolla nettihuumori toimii ja mitä ihmiset sitten sillä tekee. Ja toisaalta tähän liittyy myöskin se, että miten tietyt sanotaan, terävämmät äänenpainot saavat tilaa ylipäätään nettialustoilla. Se kaikki liittyy kaikkeen. Mutta huumori, suomalainen menestystarina feministisestä aktivismista, Saara Särmän All Male Panels, Tumblr-hanke. Ja tämän ideahan on hyvin yksinkertainen, eli kootaan yhdelle Tumblr-sivustolle sen galleriaan kuvia asiantuntijapaneeleista, joiden osallistujat on kaikki miehiä. Ja tämä nyt ei poikkeuksesta, että on asiantuntijapaneeli, jonka edustajat on vain miehiä. Kaikkien näiden paneelien päälle tulee kuva David Hasselhoffista Ritari S-aikanaan peukuttamassa. Selvästikin ironisessa mielessä lisätty tähän. Ja yksittäiset miespaneelikuvat sinällään, ne ei ole mitenkään huomionarvoisia, että jos semmoinen osuu vaikka jossain Twitter-virrassa eteen, niin siihen tuskin hirveästi niin kuin tartutaan. Mutta tämän voima tulee toistosta. Eli mitä enemmän tätä Särmän Tumbleria menee alaspäin ja alaspäin ja alaspäin, ja se vaan toistuu ja toistuu ja toistuu. Yhtäältä siitä tulee vähän se turruttava tunne, mutta sitten toisaalta se alkaa tuntua aika absurdilta jossain vaiheessa. Etenkin kun jotkut näistä paneeleista koskee vaikka naisten oikeuksia, ja siellä on All Male Panel, tai tämä koskee siis imetystä, niin kuin imetyspaneeli, jonka kokemusasiantuntijat tässä, eivät tätä kokemusasiantuntijat, vaan asiantuntijat, koska kokemus selvästi tässä on vähän eri kategoriassa, on kaikki miehiä. Syntyy sellainen absurdius. Tähän ei suoraan, nämä on välillä aika sarkastisia nämä kommentit, mitä tässä on, mutta ne on vähän tässä niin kuin one-linereita, kun selitetään, mistä nämä paneelissa oli kyse, mutta se tekstuaalinen lisä on aika pieni. Eli lähinnä tämän teho tulee tästä toistosta, näytetään yhä uudelleen ja uudelleen, jolloin sen käyttäjän tai klikkaajan ikään kuin vastuulle jää tehdä omat johtopäätöksensä. Tästä tuli tämmöinen sanotaan pienimittaisesti viraali ilmiö, mutta sillä tavalla viraali ilmiö, että sai hirveästi julkisuutta nimenomaan perinteisessä mediassa, eli lehdistössä, eli Guardian esimerkiksi teki jutun tästä. Tämä mainittiin hyvin monessa kansainvälisessä mediassa, ja sitä kautta tästä manelista, eli miespaneelista, tuli sellainen tietty termi. Ja tähän on enemmän, tämän taktiikka on ehkä tällainen
nolostuminen, että jos on mukana vaikkapa pelkässä miespaneelissa, se saattaa olla sosiaalisesti nolostuttavaa, koska tämä jo tunnistetaan tällaisena ilmiönä. Ja pointtihan on tässä nimenomaan, että kuka suljetaan asiantuntemuksen piiriin, kuka on asiantuntija, ketä ei mietitä asiantuntijoina, oikeastaan alasta riippumatta. Ja se on tämän paneelin, siis tämän Tumblrin selvä vahvuus, oikeastaan näin tämä toimii. Mutta tietenkin tässä on se ongelma, vähän niin kuin kaikessa kaksinapaisessa jutussa, että silloin kun puhutaan miehistä ja naisista, se on tässä se tehokkuus nimenomaan, että jotkut on täysin suljettu pois, niin muut erot katoaa näkyvistä. Ja silloin kun me puhutaan miestä naisesta loputtomasti, näiden kategorian välinen ero on tällainen valtava jotenkin kuilu, erottaa näin, jolloin näiden kategorian sisäiset erot jää, ne oikeastaan ne katoaa, niillä ei ole sillä tavalla väliä, vaikka nämä erot on aika tärkeitä ja valtavia, ja toisaalta näiden kategorien välissä on kaikenlaista trafiikkia, mikä tekee asioista monimutkaista. Mutta tähän aktivismin logiikkaan liittyy oikeastaan sama kuin antifeministiseen logiikkaan, eli tällainen hyvin jyrkkä kaksinapaisuus. Mä en nyt mene tuohon enempää Gamergateen, koska mä oon puhunut jo vähän liian pitkään. Mä haluan sanoa pari asiaa ja sitten lopettaa. Eli meillä on siis tällaisia hyvin näkyviä vihakampanjoita. Gamergate 2015 suunnilleen ollut peliteollisuuden tasa-arvoon tai sen puutteeseen, tai itse asiassa pelijournalismin etiikkaan keskittynyt keskustelu, joka räjähti sitten aika niin kuin vihamieliseksi keskusteluksi, jonka aallot pitkään näkyvät. Toista meillä on populaarifeminismin kokonainen sfääri. Tässä on Beyoncé 2014 MTV Music Awardsissa julistamassa sanomaa. Tai tällainen hyödyketuotanto. Olemme kaikki feministejä teepaita, mitä on tehty design-versiona monen 100 euron hintaan ja sitten tällaisena ammatin 10 paitoina myös. Eli yhtäältä meillä on tällainen populaarifeminismin nousu. Sarah Bennett-Weiss on puhunut tästä itse asiassa mediakulttuurista tänä hetkellä nimenomaan tässä populaarifeminismin ja populaarin misogynian eli naisvihan välisenä dynamiikkana, jotka ruokkii toisiaan jatkuvasti. Mutta hänellä on ongelma populaarifeminismin suhteen nimenomaan, että siinä ikään kuin julistetaan jotain, vaikkapa minä olen feministi, mutta koska mitä sillä tarkoitetaan tai miten tämä liittyy mihinkään yhteiskunnalliseen muutokseen, lähinnä se on hyödyke, jolla julistetaan jotain arvoa. Eli hän näkee tässä keskustelun tason ongelman. Mutta voi kuitenkin siis sanoa, että tällainen dynamiikka, mitä Bennett-Weiss on Yhdysvaltojen ja sitten Brittejen yhteydessä huomannut, se on tunnistettava Suomessakin. Mutta Suomessa oli Amnestyn tärähtäneet ämmät Design Duon 2016 tekemä paita Amnestylle, mitä myytiin muista maailmankylässä festareilla. Ja tässä on otettu tämä suvakkihuora-termi, joka on tuttu Suomi 24-foorumilta, mutta James Hirvisaari tämän alun perin kehitti mielestäni sukupuolineutraaliksi termiksi kuvaamaan maahanmuuttoon liian positiivisesti suhtautuvia liberaaleja kansalaisia. Hänen mielestään tämä ei ole yhtään sukupuolittunut, mutta voihan siis sanoa, että saattaa olla pikkasen jotenkin sillä tavalla. Mutta kääntämällä, tämähän on sama kuin mitä on tehty kukkahattu-täti-termiin. Että minä olen kukkahattu-täti pinsseinä tai tällaisina. Otetaan haltuun termit, minkä tarkoitus nyt välttämättä ei ole kehua ihmistä, ja niistä tehdään tällaisia tavalla. Tämällä merkitykset ympäri. Ja nyt ehkä ihan niin kuin identifikaatiopisteitä, mutta kuitenkin tiettyjä statementteja, näin voi sanoa. Eli ei voi myöskään sanoa, että tällainen, jos joku on hyödyketuotantoa, sillä ei ole mitään väliä, tai että se olisi epäpoliittista. Mun mielestä se on taas liian ehdoton kanta myöskin. Mun on siis esimerkkiä, tämä on tämä Bennett-Weisserin kirja, joka tuli ulos marraskuussa. Pari päivää sitten just ilmestyi tämä brittiläinen tutkimus, mikä käsittelee feminististä aktivismia nimenomaan suhteessa seksuaaliseen väkivaltaan. Se on empiirinen tutkimus, mitä on tehty Briteissä. Haastateltu paljon nuoria naisia, vähän vanhempia naisia, siitä, miten ne reagoi tällaiseen siis seksuaalisen häirintään, ahdisteluun kehyksessä, mitä he kutsuvat raiskauskulttuuriksi. Mutta näitä populaaria, siis tällaisia suosittuja kampanjoita aika monia. Meillä on By Philippe, joka on ollut useamman vuoden 5 vuotta, joka on tällainen, missä
Ihmiset julkistaa yksityisviestiä, mitä ne on saanut, usein jostain deittailupalveluista tai Tinderistä, missä kun heti ei saa vastakaikua, tulee tällainen aika voimakas vihamielisyys vastaan, miten hei muuttuu aika nopeasti komennoksi wave back ja näin edelleen. Näitä on loputon määrä. Ja kun niitä tehdään julkiseksi ja jaetaan, ne mahdollistaa tietyn myöskin keskustelun. Ja useimmiten ne on anonymisoituja, mutta joskus nämä ei ole anonymisoituja, mihin totta kai liittyy eettisiä ongelmia. Näitä kampanjoita on monia. Tämä on Linnea Claesson, joka pyörittää Instagramia, vai Philippe on myös Instassa tai IG:ssä. Linnea Claessonin IG on nimeltään Assholes Online, eli netin perslävet. Hän on siis ruotsalainen käsipalloilija ja aktivisti, juristiopiskelija, joka osallistuu paljon julkiseen keskusteluun. Ja hän jakaa tällaisia niin kuin, kärttämisviestejä, että haluatko tulla tekemään elimelleni tällaisia asioita tänään. Hän myös vastailee, hän saa myöskin tällaisia tappouhkauksia, hän saa kaikenlaisia uhkauksia ja jakaa ne. Joskus niissä on mukana joku kommentti, joskus ne vaan on sellaisena, mutta samalla tavalla kuin niistä tulee julkisen keskustelun ja dokumentaation aiheita. Ja tietysti tämä oletetun yksityisyyden rikkominen, kun yksityisviestit jaetaan julkisesti, niin jotainhan siinä tapahtuu. Ja tämä on yksi aika suosittu taktiikka, millä reagoidaan vihaan. Mutta sitten toisaalta Claesson on todella niin kuin pedagoginen. Tämä on esimerkki viestistä, jossa kysytään, että minkä takia, jos et kerran halua, että kaikki panee sua, niin minkä takia pukeudut tuolla tavalla. Ja tässä on ihana tämä, että haluamme vähemmän erottisia feministejä, on tämä viestin loppuosa. Ja Claesson menee siihen niin kuin oikein didaktiikkaan tässä, että haluan, koska minulla on oikeus omaan kehoon ja haluan panna ketä haluan ja näin edelleen. Hän on hyvin kärsivällinen ikään kuin tämän julkisen pedagogiikan harjoittaja myös. Mutta loppuyhteenvetona vahvuus ja ongelma on, että meillä on tämä kaksinapainen sukupuoli, millä tässä koko ajan operoidaan. Mitä silloin jää näkemättä, mihin huomio kiinnittyy, mitä muuta me voitaisiin ehkä nähdä, mitä jää katveeseen. Eli kaikenlaiset erot. Jos nyt ajattelee eroa vähän laajemmin kuin tässä kaksinapaisena, niin mun mielestä silloin maailma on kiinnostavampi paikka. Ja toisaalta ottaen huomioon, että sukupuolen tutkimuksessa, feministisessä teoriassa tässä viimeisen 15 vuoden aikana on aika lailla puhuttu intersektionaalisuudesta, eli siitä, miten ei voi ajatella, että sukupuoli on nimenomaan se ainoa ero, jolla on väliä, tai ensisijainen ero. Kaikki muut erot saattaa määrittää ihmisten elämää paljon enemmän, ja ne myös linkittyy yhteensä tavoilla, joita voi olla hyvin vaikea yleistää. Eli tämä intersektionaalisuus on se, mikä jää katveeseen hyvin paljon MeToo-aktivismissa, joka korostaa valkoisten keskiluokkaisten heteronaisten kokemuksia. Se jää itse asiassa All Male Panelsissa, vaikka minusta on mahtava projekti, siinä kanssa samalla tavalla katoaa erot. Assholes Online tekee vähän erilaisia asioita, mutta siinä on kanssa aika jyrkkä se sukupuoliero. Ja tämä on se pointti, minkä takia tällä on väliä. Eli jos feministinen aktivismi myöskin uudistaa tällaista kaksinapaista näkökulmaa, jossa tiettyjen naisten kokemukset ja näkemykset ja huolenaiheet korostuu muiden ehdoilla, niin silloin tällainen laajempi pyrkimys yhteiskunnalliseen oikeudenmukaisuuteen ei välttämättä jää toteutumatta. Ja silloin myös muodot, tavat, jolla vaikkapa joku nettiviha ei linkity vain tietyllä tavalla sukupuolittuneisiin ruumiisiin, vaan myöskin tietyllä tavalla rodullistettuihin ruumiisiin tai seksuaalisoituihin ruumiisiin, niin jää huomaamatta. Mutta mä lopetan nyt, koska minulla on mennyt 6 minuuttia yli aikaa. Kiitos. Ja niin, kiitos Susanna. Onko yleisössä kysymyksiä, niin aloitetaan niillä. Taas pitää katsoa, onko tuo valoheittimen takana joku. Mä en näe yhtään mitään, mutta mä oonkin puolisokea. Herääkö kysymyksiä? Minulla on muutama kysymys. Aloitetaan niillä. Miten sä näet, että joo, asiat on monimutkaisia ja sitten toisaalta niitä on helposti yksinkertaistaa, niin kuinka paljon se on nimenomaan tämän nettiaikakauden ilmiö, että jotta se viestin saa läpi, niin pitää olla polarisoitunut? Ja kuinka paljon tämä niin kun nyt näkyy näissä keskusteluissa, mitä sä valaisit äsken? No osittain totta kai ajattelee niin kuin rytmien kautta, että somen keskustelu kaikki on nopeita ja on tällainen tietty soundbite-logiikka, millä asiat toimii.
Mutta jos katsoo historiallisesti, niin mä nyt näkisin, että tämä sama kaksinapaisuus on se, millä operoidaan ja mihin palataan. Vaikkapa Wikipedian muokkaussota, niin ne argumentit ja muut, niin ne on ihan samoja kuin mitkä on niin kuin 80-luvulta asti ollut. Et siinä on ihan se tietty toisto myös. Ja sitten toisaalta on tämä niin kuin arkitapa ajatella sukupuolta myöskin, mihin osittain ihmiset on hirveän sitoutunut, mikä aiheuttaa sitten, että se on se iso Mars- ja Venus-tyyppinen jakolinja. Että sehän on sellainen vähän laajempi kysymys mun mielestä. Mutta tämä polarisoituminen niin kuin keskusteluissa, keskustelukulttuurissa, niin näkisin kyllä, että se on myös jotain, mikä liittyy näihin alustoihin. Se tietynlainen niin kuin mopo lähtee keulimaan tai näin edelleen, tapahtuu hyvin nopeasti. Ja se on oma keskustelu, minkä takia näin, että liittyykö se kasvottomuuteen, olettuun anonyymiyteen. Itse asiassa ei, koska ihmiset tekee samaa ihan omalla naamallaan myös. Onko se fyysinen etäisyys? Saattaa olla, mikä siinä on, mikä ei välttämättä tee ihmisistä on tämä ajatus siitä, että nettikeskustelu tekee ihmisistä jotain. Mä olen sitä mieltä, että ei se tee ihmisistä muita, mutta se tuo tiettyjä viestinnällisiä piirteitä esiin ihmisestä. Että kyllä se kärjistyminen liittyy nettiin, mä on pitkä vastaus. Mutta näillään näkemysten, sukupuoleen liittyvien oletusten, vaikka kaksinapaisuus, niin se nyt on paljon yleisempi asia ja se on pidempi asia. Ja myöskin nämä tietyt keskustelun puolet ja argumentit, niin ne edeltää kyllä someaikaa. Se oikeastaan se on todella mielenkiintoista, että jotenkin tällainen nyt ihan maallikkona on sillä, että nämä keskustelut, säkin sanoit, että nämä keskustelut on käyty. Ja mitä me naureskeltiin ennen tätä luentoa, että kyllähän feministimiä on keksitty jo ajat sitten. Miksi se on, eikä tästä tuntuu välillä, että eikö tästä päästä eteenpäin? Miksi me käydään näitä jatkuvasti näitä keskusteluja? No, minusta tuntuu, että ihmiset keskustelee vähän niin kuin eri asioista. Et on tavallaan se oletus siitä, mikä feminismi on, ja sitten se ei välttämättä vastaa sitä, miten taas uskotaan vaikka siis tasa-arvoa kukaan ei vastusta, mutta sitten jotenkin oletus siitä, että feminismi ei nyt liity tähän, vaan se on jotain tästä niin kuin materiaalista ylivaltaa ajava niin kuin lihaa syöviä valkoisia heteromiehiä vihaava liike. Ja on se tietty stereotypia siitä, mitä feminismi on. Ja stereotypita vastaan on hirveän vaikea keskustella, koska ne liittyy yksinkertaistamiseen ja kärjistämiseen. Ja ne on totta kai keinoja hahmottaa sosiaalista todellisuutta, mutta samalla ne fiksaa ja redusoi asioita. Tämä liittyy kaikkiin stereotyyppeihin. Ja näähän keskustelun taso menee tuossa vaikka Wikipedian muokkaussodassa, ne menee ihan iloisesti ristiin, että yhtäältä on tällaisia oppikirjaa, että me voimme ajatella feminismiä vaikkapa 4 aaltona ja tähän liittyy tällaiset asiat. Ja sitten toinen on se, että nimimerkki sovinisti kirjoittaa oman näkökulmansa, että hän on siinä ihan näkyvä keskustelija. Että jotenkin ne keskustelun tavat myös menee sillä tavalla ristiin, että siihen on vähän niin kuin vaikea suhtautua. Mutta totta kai siis sellainen jatkuva toisto on turhauttavaa. Siis silloin jos koittaa osallistua keskusteluun, minkä takia kauhean moni ei pitkään jaksa. Minusta oli erittäin mielenkiintoisia nuo sun tilastot ja tietyllä tavalla se paradoksi siitä, että ihmiset itse asiassa kun heiltä kysytään, niin arvomaailmaltaan ovat tasa-arvoisempia kuin miltä nyt sitten esimerkiksi nettikeskustelut näyttää. Josta tulee mun kysymys, pitäisikö niistä sittenkään olla huolissaan? Voidaanko me olla tyytyväisiä? Nuoret sukupolvet ovat tasa-arvoisempia, liberaalimpia, juovat vähemmän, heidän esikuvansa ovat pyyteettömiä. Onko tämä aivan jännä ilmiö tämä netin vaikkapa nyt nimenomaan feminismin ympärillä kasvavat vihapuheet ja muut? No siis kuriositeetti vai pitäisikö olla huolissaan? No mä en yleensä jaksa olla huolissani kaikesta, mutta kyllähän nyt siis se vihan määrä, mitä ihmiset saa niskaansa. Ja nimenomaan se, kun se on aika sukupuolitonta, kuka saa niitä raiskausuhkauksia, tappouhkauksia vähän saa kaikenlaiset ihmiset. Mutta tavallaan se vihan määrä, ja se ei liity vain sukupuoleen. Siis Suomessahan mä saan jonkun verran sitä, mutta jos mä tekisin vaikka monikulttuurisuustutkimusta, niin mä saisin sitä todella paljon. Eli kyllähän siis tämä viha on ihan todellinen ilmiö, ja siihen pelkkä huolissaanolohan on hyödytöntä. On siis kysymys, miten siihen voi puuttua. Mutta se, että jonkun nettikeskustelun perusteella tekisi yleistyksiä niin kuin suomalaisista, se on sama kuin ottaisi Iltsikan tai Suomi 24 keskustelun, että Suomen kansa. Ei se huolta edusta Suomen kansaa, siellä on tietyt äänenpainot ja keskustelukulttuurit. Ja silloin tavallaan jotain, ja pelkästään jos kaivautuu Suomi 24, se voi vaikuttaa aika dystoppiselta maailmalta, mutta sitten samalla meillä on tätä muuta tietoa asenteista. Että siinä on tämä ristiriita. Että kyllähän se viha on ihan todellista, se haittaa ihmisten elämää, se on tietoista, se on tarkoitushakusta, sillä pyritään vaientamaan ihmisiä. Mutta se ei liity pelkästään siis naisiin,
se liittyy monenlaisiin ihmisiin. Ja se on niin kuin ongelma. Niin, esimerkiksi nyt on islamofobia just näiden Uuden-Seelannin tapahtumien jälkeen. Onko tämä niin kuin jo systemaattista niin kuin vihapuhetta internetissä ja tätä niin kuin samaa keskustelua nyt siitä käydään? No siis islamofobia on yksi tällainen, mikä toistuu ylipäätään. Ihmiset, jotka on kriittisiä, maahanmuuttokriittisiä vastaan, niin joutuvat siihen ihan samalla tavalla. Et sehän niin kuin, se on vähän taas niin kuin venyvää. Ja myöskin vaikkapa islamofobia ja seksismi saattavat kiertoutua yhteen sillä tavalla, että kenen päälle syljetään kadulla, niin ne saattavat olla enemmän vaikka huntua käyttäviä naisia kuin miehiä. Et siinä on tällaisia kaikenlaisia niin kuin dynamiikkoja. Nämähän ei rajoitu vaan nettiin. Esimerkiksi kun on somen ilmiöt, ottamaan meillä kaikilla on koko ajan nettitaskussa. Ja se tällainen niin kuin 90-luvun nettitutkimuksen online-offline-juttu, niin eihän se toimi ollenkaan. Eli tavallaan some-ilmiöt kärjistää tiettyä keskustelua, ne kokoaa yhteen ihmisten tekemistä, mutta samalla täytyy ymmärtää, että tässä on se meidän yhteiskunnasta, eikä tavallaan jostain muusta. Ja se on tämä meidän käsiteongelma tavallaan, että miten me ehkä tehdään sitä erottelua. Niin kuin tuossa survey-tutkimuksessa, että oliko niin kuin törmännyt häirintään ja sitten näillä alustoilla. Niin sitähän pitäisi ajatella yhdessä. Ja myöskin, että ketkä siellä ehkä häiritsee keitä. Että miten sellainen erottelu eri elämänpiirien välillä välttämättä ei toimi. Siellä on käsi pystyssä. Voisin lukea yhden kysymyksen, joka tuli striimiin. Toivottavasti saat toistettua niin kuin sinnekin. Joo. Mä tuon sulla mikrofonin. Okei, eli luen kysymyksen, joka tuli täältä striimin kautta. Eli täällä kysytään, että miksi pitää käyttää feminismin kaltaisia kiertoilmaisuja, jos puhutaan tasa-arvosta, ja mitä hyötyä tällaista jargonista on? No eihän se ole jargonia, siis jos ajattelee, että on 1800-luvun termi, millä nimenomaan on mikä on liitetty siis sukupuolten tasa-arvokeskusteluun. Tasa-arvohan on laajempi kysymys, siis yhteiskunnallinen tasa-arvo on laajempi kysymys. Feminismin historia tulee nimenomaan naisten oikeuksista, siis poliittisen oikeuksista, naisten oikeuksista omaan kehonsa. Suomessahan raiskaus avioliitossa kriminalisoitiin vuonna 1994, että on vähän sitä niin kuin pitkää projektia ollut. Eli on myös kysymyksiä, jotka liittyy sukupuolten tasa-arvoon ja oikeuksiin, jotka on hyvin spesifejä. Mutta siis feminismi ei ole sulje pois laajempaa tasa-arvopohdintaa, mutta sen historia tulee nimenomaan naisten kansalaisoikeustaistelusta. Vuosisadan vaihteessa, vaikkapa 1200-luvulla kaikki naisasianaiset eivät kannastaneet vaikkapa rodullista tasa-arvoa. Et tässä on myöskin sellaisia, vaikkapa Yhdysvalloissa oli aika iso tällainen debatti siitä, että kenen kansalaisoikeudet on ensisijaisia tai näin. Et historiallisesti niissä on kanssa tällaista epäsynkroniaa, sanoisin. Mutta siis feminismi ei ole kiertoilmaisu, se on tämä tietty aktivismin muoto, jolla on aika pitkä historia. Onko herännyt lisää kysymyksiä? Onko valonheittimen takana käsiä? Ei näytä olevan. Hyvä. Kiitos paljon Susanna, ja toivottavasti tämä herätti ihmisissä ajatuksia. Ja oikeastaan tämä oli melkein nämä meidän loppukeskustelut johdanto nyt sitten. Viikon päästä meidän luentosarjan viimeinen puhuja on Antto Vihma, joka sitten puhuu tästä, että mikä nykyään on nyt sitten totta ja miten ihmiset ymmärtää nyt sitten käsitteet ja muut. Ja paljon just tätä näin, että vähän jotenkin mun jäi tosiaan mieleen tämä sun pointti, että maailma on monimutkainen ja humanisti osaa sanoa tämän aina. Niin, aina kun me yritetään polarisoimaan tai jotenkin ehkä vielä täällä tekniikan pyhätössä Otaniemessä, että tykätään täällä panna asiat niin kuin halki poikki ja pinoon ja hyvin yksinkertaiseksi, mutta faktahan on se, että maailma on monimutkainen ja Antto tulee avaamaan meille sitten viikon päästä enemmän tämmöinen, miten mä sanoisin, elämän kannalta perustavaa laatua oleva käsite kuten totuus, että mitä sille nyt sitten on käynyt, kiitos näiden eri platformien ja kaikkien keskustelujen. Kiitos vielä Susanna ja kiitos kaikille. Kiitos kaikille yleisöstä.